Loma, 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 loma. Loman kunniaksi ajattelin vähän filosofoida. Suomalainen onnellisuus on ollut tässä tapetilla viimeisinä aikoina tai viimeisinä vuosina, että ollaanko me suomalaiset oikeasti onnellisia ja miten me voidaan olla maailman onnellisin kansa. Mutta sen asian miettiminen aiheutti mulle sitten, tai siitä aiheutui se, että mä rupesin miettimään, että mitä on suomalainen sisu. Ja kaivelin vähän Wikipediasta ja sieltä sun täältä vähän tietoa siitä. Ja siellä sanottiin silleen, että sitkeys, hellittämättömyys, lannistumattomuus, uskallus tai rohkeus. Sitten siellä oli toinen tämmönen vähän kirjallisempi tai tämmönen kaunokirjallisempi, runollisempi selitys siitä jostain 44 vuodelta, että mitä sisu oikein on tai mitä se ei ole. Siinä sanottiin, että sisu on voima, jolla yritetään mahdottomia, mutta ei hampaat irvessä purren. Tiukassa paikassa sisu sanoo, mahdottomalta näyttää, mutta yritetään kuitenkin. Tällaisia luonnehdintoja sisusta oli kirjoittanut Sakari Pälsi vuodelta 1944. Ja siinä samaisessa kirjassa sanottiin, että ehkä syy siihen, miksi suomalaiset omaa paljon tätä sisua, niin se johtuu siitä tästä niinku taistelusta luonnonvoimia ja mahdottomia olosuhteita vastaan. Ja siitä on kehittynyt tämmöinen raataja luonne. Kun mä luin sen, niin mä liikutuin. Mä luin sen yhä uudelleen ja uudelleen. Ja liikutuin. Ja koin jonkun semmoisen suuren aha-elämyksen niin kuin omasta itsestäni ja suomalaisuudesta. Ja siitä, miten valtavan suuri asia se sisu on, jos sitä omaa tai jos sitä niin kuin jos pystyy sitä puristamaan itsestään ulos. Ja samalla se tekee ihmisen niin kuin nöyräksi, koska mun mielestä sisukkuus on semmoinen niin kuin vähän niin kuin kunnianosoitus edellisille sukupolville, edellisten vuosisatojen sukupolville, jotka on selvinnyt täällä aivan toisenlaisessa olosuhteessa kuin me. Että jos mulla on niinku ripauskaan sisua, niin mitä niillä sitten on ollut? Että ne on selvinnyt. Ja kun mä oon asunut tuolla Afrikassa, niin siellä mä oon törmännyt sellaiseen ihmislaatuun tai semmoiseen elämän asenteeseen, että ollaan kuitenkin, niin kun, vaikka itsellä on kauhean vähän mitään, niin ollaan kuitenkin hirveän tyytyväisiä. Tai jotenkin kiitollisia siitä, mitä on. Että ollaan hengissä ja joka päivä saadaan ruokaa ja silleen. Niin mä ajattelen, että se sisu liittyy siihen, että jotenkin se oman tekemisen, sen raatamisen arvostaminen ja se, että tietää, että kuinka paljon työtä se vaatii, että saa leipää pöytään, niin sen pitäisi tehdä niin kuin ihminen nöyräksi ja kiitolliseksi, että nyt sitä kuitenkin on. Kaikkihan ei ole nöyriä ja kiitollisia raadettuaan. Ja mun mielestä se on semmoinen niin kuin elinikäinen haaste,
että ihminen taistelee niin kuin sitä katkeroitumista vastaan ja semmoista niin kuin vihaa kaikkea koko elämää vastaan ja pystyisi näkemään sen hyvän ja yhä enemmän, yhä edelleen taistelemaan eteenpäin toivoen, että se onnistuu. Se vieläkin vaan koskettaa mua ihan hirveästi. Ja mä ymmärrän, että miksi Sisu on suomalaisen onnellisuuden olennainen osa, koska että voi olla niukoissakin olosuhteissa tyytyväinen. Siihen tarvitaan Sisua. Ja ja se, että on Sisua ja päättää niin kuin tehdä, vaikka näyttää siltä, että te ei onnistu, niin se aiheuttaa sitten sen, että sitten niin kuin tietää ihan oikeasti, että minkä arvosta tämä kaikki on. Mä en osaa tätä paremmin selittää, mutta laittakaa tuohon alle kommenttia, että mitä mieltä olette ja mitä ajattelette tästä aihepiiristä. Mä uskon, että kaikissa kulttuureissa on Sisua, mutta meillä on sille oma sana. Että kyllä se jotenkin on meille niin kuin olennainen. Ja myöskin se on meille olennaista, että niin kuin meillä arvostetaan sitä työtä tekevää ihmistä ja sitä, joka yrittää. Ja ehkä jossain toisessa kulttuurissa arvostetaan enemmän sit sitä, niin kuin vielä enemmän sitä omaisuutta ja sitä, että se yrittäminen ei vielä niin kuin riitä. Mä taidan nytten lopettaa, mutta toivotan sulle oikein hyvää loppukesää ja me lähdetään nyt Filon kanssa tonne torpalle kattoo, mitä eläimille kuuluu. Moi moi!